vuoden loppua, niin sitten ainakin mulla on, mä voin sellainen olla tyytyväinen, että nyt ainakin mä en oo vetänyt sitä niin kuin puolen vuoden päähän sitä seuraavaa chapteria. Joo, ihan hyvä. Joo. Näin on mulla robottaveleilläkin. Sitten pitkiä taukoja niitten kirjoittaminen. Niistä tuli mieleen, mun pitää se yksi, oi vitsi. Niin. Mun aina, siis kun mä oon melkein sitä unohtanut, kun siis on yksi rope, minkä mä oon justiinsa vasta niinku yhden aloittelevan ropettajan kanssa vetämässä, niin mä oon vitsi kun mä aina unohdin, että vitsi mun pitää kirjoittaa sitä taas. Koska siis se on niinku itse asiassa tosi ihana toi rope, koska se on niinku steampunk Englantiin sijoittuva juttu. Et missä niinku mun hahmo on niinku semmonen keksijä hoville. Ja sitten se taas niinku ropettaa sen niinku prinssiä siellä. Wow, ihana. Niin, ja se on shonen aihe. Kuulitko? Joo, miten niin on siis jo. Niin, nyt huomio heräs. Niin se on niin, siis siitä on tulossa aika jännä. Ja samalla mä vähän niinku koulutan häntä niinku ropettamaan vähän paremmin, koska se on vielä aloittelija, niin sillä löytyy sitä, että esimerkiksi Godmoddingia se tekee aina välillä, niin mä siitä nyt huomautin sille niinku niinku tässä ihan lähiaikoina siitä, että useimmat ei pidä Godmoddingista, se ei tiennyt mitä se on, niin mä selitin sille. En mäkään tiedä, vaikka mä oon roolipelannut 5 vuotta. Godmodding on sitä, että ohjaa toisen hahmoa. Ahaa, eli niinku autohitaari. Ai joo, mä ajattelin, että se on sitä, että sitä on niinku ylivoimaisia voimia. Ei, se on sitten taas ihan eri asia. Mut siis niinku, se on sitä, että se tosiaan vetää sellainen, että hei, nyt menee tällainen, niin sitten se vähän, ja sitten kun se kirjoitti vähän sellainen, että sillä oli niinku kiire kaikkialle koko ajan. No niin, se on toppi. Niin mä sitä vähän niin kuin, se päätyi kirjoittamaan sen postauksen uudestaan, että ehkä mä kuitenkin kirjoitan sen uudestaan, kun mä pointtasin nämä 2 asiaa sille siitä, että Godmodding ja sitten toi kauhea kiire siinä tekstissä, niin mä koulutan sitä tällä tavalla, että joo, mut se on tosi, mun kerran oli niin huvittavaa, kun meillä oli tällainen just fantasiarope, oli eräänlainen oma valtakunta, että tää yksi oli niinku just nää Pandora siinä ropehahmoiksi, niin sit tää yksi oli kuningas, tää Vincent oli kuningas siinä valtakunnassa, tällainen pimeyden kuningas ja sit tää toinen oli niinku musta ritari. Musta ritari siinä ja sit mä olin siis, kun mä oon se lapsiversio siitä Gilbert Knight Racestä, joka oli se musta ritari meidän ropessa, niin mä olin se juoksupoika siellä. Niin vaikka mä sain kaiken maailman niinku typeriä tehtäviä, että mä niinku, ne lähetti mua hakemaan jotain viinapulloa niinku jostain huitsin Nevadasta. Sillä välin kun niillä oli sit vähän tälleen niinku shonen-ai vivahteita, kun ne tykkäs parittaa niitä hahmoja. Ja näin, niin mäkin olen niin tottunut ropettamaan, niin mä en koskaan, niin kun meillä oli myöskin yksi aloittajaropettaja tuli meidän ropeen mukaan, niin se valitti koko ajan siitä, että sillä oli niin pieni rooli, se ei saanut tehdä paljon mitään, että se oli koko ajan siinä, että että mä oon aatelisneito, mä en saa mitään tehtyä. Niin mä en koskaan kertaakaan valittanut, vaan mä oon ihan niinku juoksupoikanakin, niin mä tein sellaiset kuvailut, että oksat pois. Mä kuvailin tosi paljon sitä, että miten juoksupoikana menee hakemaan sitä viinipulloa ja sitten yrittää selvittää, että mikä oli se oikea merkki, mikä se kuningas haluaa. Niin, siis siitä saa ihan älyttömän paljon irti, kun vaan yrittää. Näin on, että se on se ero myös tottumuksiin, että niin jotkut haluaa olla aina keskipisteenä ja toiset ihan onnellisesti. Siis kun on vetää rooli se kunnialla, niin ei ole väliä mikä on. Niin, se on tosi. Mä oon henkilökohtaisesti aloittanut päälle 30 melkein sitä ainakin yli 4. Ainakin 30 viime laskujen mukaan ja sen jälkeen ainakin 10 on tullut lisää. Että
mikä mä oon aloittanut niinku semmoista jännää roolipeliä. Se sellainen ihan niinku... Semmoi... Äsken semmoi... Tai siis mitä on vitsailta, että Voldemort vetäisi siitä. Ja se lähes tekee näin. Sit siitä on vedetty se kessan vakava. Joo. Joo, siis ihan that was my purpose, of course. Niin. Oikeesti kun mä luin mun niinku aikaisempia roolipelejä, jos siinä vaiheessa mä katsoin. Siis kun se oli sitä aikaa, kun mä olin vielä itse aloittelija. Mä häpesin silmät päästäni kaikesta siitä, mitä mä luin. Joo, se on totta tuolla. Koska siis kun mä muistan siis yhden kappaletta, että mikä oli sellainen, mulla oli niin märi suuhahmo kuin olla ja voi. Mun ekat roolit oli sellaisia, että mä käytin niinku hymiöitä. Et Hei siis Sofi! Ei mitään. Mä käytin hymiöitä. On tosi tulleesti tykkää. Ja sitten esimerkiksi tyyppi näytti hölmistyneeltä, niin mä käytin sellaisia niinku O-silmaisia hymiöitä. Mutta se teki jotenkin siitä hahmosta tosi nostalgisen. Ja se oli siis tällaista ihan niinku tähtiropetusta.